Kaperee. Se on sulla ei tuli sitten Pasiko. Ei kun se tuli sieltä päin. Venus näkyy jo vasemmalla ylhäällä. Joo. Kapenee. Tuuli yltyy kohti kuun varjoa. Käännä ne lasit niinku alaspäin, niin sä ei nää heijasta. En mä halua. Okei. Okay. 2 minuuttia. Se tulee vähän pikkasen aikaisemmin tänne, kun me tultiin niin paljon kauas länteen. Jaa. Se on reilu minuutti enää. Virppi lyhenee nyt jos kävelee. Lyhenee. Niin näkyy. Näkyy varjonauhoja maassa. Kyllä. Kyllä, näkyy. Timantti sormus! Voi katsoa! Voi katsoa suoraan! Voi luoja. Yes. Ei helvetti. No punaiset, onko ne niitä leerejä? Punaiset pienet, niin ne on siellä niin peilihelmiä. Kuun laaksosta paistaa läpi.